olemaan Dragon Slayer 666. Jonain päivänä musta tulee maailman paras pelaaja. Kone tuhoaa sun elämässä. Sä tuhoat mun elämä. Äiti, älä tehdä sitä, mä rukoilen! Haluutsä tulla mun pro-tiimiin? Yes! Todellakin haluan! Noi tyypit ei pelaisi tuolla, jos ne ei olisi omistanut koko elämäänsä pelaamiselle. Sun täytyy huurautua. Sä oot paskin pelaaja. Hei!